Alainen Mekka. Katso, Terve. Kimi, terve. Mitä johtaja? Ei mitään. Oltiin aika paljon ulkoilemassa tämmöisellä 430 Scuderialla. Ja sehän on pystyvä peli, mutta tulee amatöörille semmoinen tunne, että se voisi aika paljon parempaankin pystyä, jos on kuski, joka osaa jotain. Ehkä sä pystyisi antaa muutamia vinkkejä pikkusen myöhemmin. No, että käydään kokeilemaan sitä ja katsoa, mitä pystytään tekemään. Että tietenkin on se hyvä auto, että varmasti yksi paras Ferrari, millä mä oon ajanut, että radalla ja sen puolella, että riippuu vähän kelistä, mutta kai siihen hauskaa voi pitää. Hauskaahan tulee silloin, kun on kosteita. Joo, mutta tietenkin ei silloin pääse ihan täysiin vauhteihin, että jos niinku aikaa haluaa ajaa, mutta jotain on se vähän haastavampaa, kun on märkää, niin kyllä se on liukasta. Ajattelin kysyä sinulta ihan henkilökohtaisen kysymyksen ihan lyhyesti, että millainen oli sun eka kerta? Mun tapahtui vuonna 2000 Nummelan lentokentällä. Siis puhun siitä eka kerta, kun pääset ajaa Ferraria. Mistä puhutaan. Niin. Varmaan joskus 2001 vuonna niin yhden kaveri Ferrari kokeili, että Helsingissä illalla kadulla, mutta olen nyt ajanut jonkun verran täällä sitten tietenkin työn puolesta ja tässä pyörinyt tässä radalla, että ei tuolla liikenteessä ole hirveämmin tullut ajettua. Minkälaiset muistot siitä ekasta kerrasta jäi? Oliko se sellainen, että unta ei saanut seuraavana yönä ja hivenen kämmeniä hikoilutti vai? No en mä tiedä, että tietenkin varmaan kun on koko elämänsä ajanut erinäköisillä autoilla, niin se ei ollut semmoinen, että tietenkin oli ihan hienoa, että Ferrarilla eka kertaa ajaa, mutta ehkä se on jollekin muulle vähän isompi asia, että ihan ok, että ei siinä ole mitään, että jotenkin hauska ajalla, mutta kun on tottunut ajaa autolla, niin ei menetä yöunia sen takia. Jos sun pitäisi valita siviilivehkeistä joku suosikki, niin onko se nimenomaan tämä vai ehkä joku vanhempi malli? Joku Daytona tai No varmaan semmoinen voisi olla, että tietenkin nämä on hienoja autoja, mutta ehkä enemmän semmoisen niin kuin vanhan tyyppisen, että niissä on vähän enemmän tuommoista hienoutta ja sun muuta, että ne on aika legendaarisia vehkeitä, että sen takia ottaa semmoisen. Miten sä käytät oikeastaan arkiajoihin? Teidashan tekee kaikki aina Fiat Stilo Multivanista niin kuin Alfoihin ja muuhun, mutta musta tuntuu, että pakettiauto tuskin on se perusvehje. Ei, että mulla on oikeastaan Alfa Romeo Suomessa ja sitten mulla on 500 Fiat, että niillä oikeastaan pääasiassa. Tietenkin sitten kisoissa on aina erinäköisiä autoja, Fiatia tai Alfaa tai Maseratia, että riippuu vähän paikasta. Tämähän on hyvä paikka keskustella muista merkeistä, mutta millainen oli sun ensimmäinen auto? Oliko se joku GTI-henkinen, semmoinen tunattu katutykki vai? Ei, se oli enemmänkin se kerävakuston tyyppinen lada, että siinä ei ollut oikein mitään hohtoa, mutta toimi hyvin ja oli lämmin, että ei ikinä hajonnut, että sinänsä ihan hyvä ekaksi autoksi. Mentiinkö sillä penkoille kanssa vai pysyttiinkö tiellä? No yritettiin ainakin pysyä tiellä, mutta ei sillä ollut väliä, että miten ajeli, että se oli vahva auto, että silloin se pystyi vähän kolhiikkiin, niin ei jäänyt mitään jälkeä. Koska meillä on aika vähän aikaa ja toi ratakin kohta tuossa kuivuu eikä päästä luistelemaan, mä ajattelin, että jos sopii hyvin nopea revolverihaastattelu, muutama mielipidekysymys. Liikennepolitiikka. Pitäisikö promilleraja tiputtaa 0,2? Kyllä vai ei? Kyllä ehkä, että Mitä mieltä tietulleista? Pitäisikö espoolaisille laittaa sakkomaksu siitä, että ne tulee Helsinkiin munimaan? ei. Sulla on oma lehmä ojassa. Miten se... Juttutuokiomme keskeytyi, kun pääjohtaja Markiisi Luca de Montezemolo piipahti kutsumatta kylään. Tää on täkäläinen käsitys taksista. Jaa, Mielenkiintoista. Ja vielä yksi viimeinen. Pitäisikö keskustatunneli tehdä? No jos sitä tarvitaan, että tietenkin nyt on paljon ruuhkaa nykyään, että helpottaisi samaa liikennettä. Okei, se yhteiskunnallisesta BS:stä. Jos sun pitäisi antaa amatöörille muutama vinkki, miten voi parantaa omaa ajosuoritusta, kun mennään kovaa tämän tyyppisellä pulikalla radalla? Mitä kannattaa ennen kaikkea pitää mielessä tai muistaa? No tietenkin varmaan suuri ero tulee, että jarrutuspaikoissa ja että nopeutta pitää mutkissa. Että... Hey, off! Yeah, but I'm doing this, so I don't get off now. I can finish. They tell him that I come when I finish. Go! Okay. Yeah. Kyllä tärkeitä esimiehet tulee hyppimään silmille. Aivan ruukatonta. Eli jarruttaa myöhemmin, muistaa käyttää kaasua läpi kaarteen. Onko jotain muuta vielä? Ei, mä en tiedä, turha semmonen höntyily tietenkin, kun jättää pois, mutta varmaan niissä jarrutuksissa niin se iso aikaero tulee sun muassa. Joo. Katsotaan, että mitä tapahtuu. Pystyisikö se näyttämään vähän käytännön vinkkejä, jos herra istuu kuskin pukille ja mä menen pelkäjän paikalle? Joo, se on pystyy. Loistavaa. Tässä ollaan nyt sitten kaikkein pyhimmässä, eli Ferrarin testiradalla. On niin kauan metelinen, ei kuulu.
Pitää vähän nostaa ääntä. No niin. Tää on noin 3 kilometrin pätkä, jossa on monta suhteellisen hätäistä mutkaa ja mahdollisuuksia pikkusladiin. Vähän liukasta. Siltä vaikuttaa. Oho. Ne väittää, että joku Sakemanni on ajanut täällä rataennätyksen. Viedäänkö pytty Suomeen? Ei tällä kelillä, mutta kuivalla vois kokeilla. Onkohan täällä kuuma vai kuvittelenko mä vaan? Vois kokeilla ilman tuota luistausta kohta, että miten käy. Oho. Tää pysähtyy. Nää jarrut vielä kylmät vai? Ei, vähän luistaa, menee lukkoon etuja. Oho. Kokeillaan. Aiotko sä kytkeä kaikki pois päältä? Joo, katsotaan, ei miten saatana. käy. Tää on hengenvaarallista puhua. Nyt on tosi kyseessä. Aika maukas sladi. Eikä käyty nurmikolla. Käsittämätöntä. Vähän vaan käydään nurmikolla. Huomaa, että sä oot takavetoautojen kasvat, niin latikaissa pitää viedä. Vaikka mikä olisi. Todella väkevää. Hei, jumaliste. Kai se pyörähtää, kun sitä vaan on tarpeeksi kauan leikkiä. Täytyy sanoa, että aika uskomattomalla tavalla veit mutkiinkin, että tuntui siltä, että tässä on seinä vastaan, mutta... Mutta ei se ole paha, kun on just tämmönen keli, ettei oikein märkä kunnolla eikä kuiva, niin sitten se on vähän pitoa, missä sattuu, niin aina välillä lähtee vähän... Eikö se ole nopea vaihtamaan? Joo, Käsittämätön. on, että ihan... Ei ole hirveästi hitaampi kuin formuloissakaan enää, että nämä kehittyy koko ajan ja niistä tulee sitä kehitystä. Miten muuten kehtaatko näin miesten kesken sanoa, että mikä on sun nopeusennätys yleisillä teillä? Ei se ehkä ihan pysy tuossa rajoitusten sisällä, mutta Vaikkapa Saksassa. Kai se joku 320 taitaa olla. Oliko tehtaan tuote alla? Ei ollut. Tai oikeastaan 2 kertaa on ollut, niin toisella kertaa oli ja toisella ei. Että... Taiteenkohan hajalle vehkeen? Kyllä se kutosen kytki päälle. Joo, itsestään. Toimii. Kimi, paljon kiitoksia. Ei mitään. Mä koitan Kiitoksia. omaksua osan tästä. Lähden Nummelan karttingradalle No niin, ja harjoittelemaan. hitaammalla. No niin, selvä. Ei muuta kuin hyviä kyytejä. Joo, kiitoksia.